kansainvälistä. Katsopas mikä ilmestyi ruutuun. Tuossahan on jalkapallopalkinto. Kyllä, se kuuluisa maailmanmestaruuspokaali. Tätä tullaan sitten jahtaamaan, kun Joo. saadaan tämä musiikkiesitys päätökseen, niin seuraavan 3 viikon ajan. No, tässä on kyseessä siis toinen maailmanmestaruuspokaali. Ensimmäinen nimittäin nimitettiin Jules Rimet-pokaaliksi vuonna 1946 turnauksen perustajan mukaan. Ja ensimmäisellä pystyllä olikin aikamoinen historia. Se on piilotettu sängyn alle toisen maailmansodan aikana ja se varastettiin Englannissa vuonna 1966. Niinpä varastettiin, mutta ei mitään hätää, sillä ihmisen paras ystävä koira tuli hätiin ja löysi sen. Pokaali löysi Pickles-niminen koiruus. Brasiliasta tuli sitten pystin virallinen omistaja vuonna 1970. Brasilia voitti silloin 3. maailmanmestaruutensa ja sai pitää pokaalinsa, mutta kuinkas ollakaan vuonna 1983 pytty varastettiin jälleen. Ja tällä kertaa se vohkittiin Rio de Janeirossa, mutta paikalliset koirat eivät olleet yhtä nerokkaita kuin Englannissa ja sitä ei enää löydetty. Sitä ei enää löydetty ja senpä takia ja osittain siitä varmaan johtuen nykyisten sääntöjen puitteissa mikään maa ei saa itse palkintoa omakseen, vaan maailmanmestarijoukkue saa kultaisen kopion ja alkuperäinen pysyy kansainvälisen jalkapalloliiton FIFAn hallussa. Minusta olisi aivan mahtavaa, jos se kuitenkin olisi niin, että maa saisi pitää sen pokaalin, jossa se voitaisiin ensin laillisesti varastaa ja sitten kyseisen maan jalkapallojoukkueella olisi maskottina koira ja sitten tämän koiran tulisi löytää se pokaali ja vasta sitten kun koira olisi pokaalin löytänyt, niin se voitaisiin lahjoittaa takaisin tälle maalle. Tämä kuulostaa aivan varteenotettavalta ehdotukselta ja uskonkin, että kansainvälinen jalkapallojärjestö tähän ehdotukseen se tarttuu. Varmasti näin on, mutta täytyy toivoa, että se ei ole mikään pikkukoiruus, nimittäin tämä pokaali on kuitenkin varsin korkea ja suuri. Se on 36,8 senttimetriä korkea ja sitten se on valmistettu. Sehän on siis valmistettu 18 karaatin kullasta. Joka sopii varsin hyvin Johannesburgiin, joka on siis maailman kullan keskus. Johannesburgin sulunkielinen nimihän on Igoli, joka tarkoittaa kultamaata. Kyllä. Ensi esiintymisensä tämä pysti on tehnyt jo vuonna 1874. Aivan, ja sen on suunnitellut Silvio Cazzaniga, joka on tietenkin italialainen. Ja useimmiten tämä pysti on ollut brasilialaisten hallussa, jotka ovat maailmanmestaruuden voittaneet 5 kertaa. Hännillä on aika pian Italia 4 mestaruudella ja Beckenbauerin Saksa 3. mestaruudella. Niin, keisari Franz Beckenbauer on piipahtanut myös lavalla tämän hienon konsertin aikana, 3-tuntisen aikana. Muistutetaan vielä nyt ihan tässä loppumetreillä, että tämä mahtava spektaakkeli tullaan uusimaan Yle Teema-kanavalla 17. päivä heinäkuuta. Ja silloin varmasti saamme myös osan näistä puheista tai kaikki tarvittavat puheet. Yle tarjoaa teille, rakkaat katsojat, tekstitettyinä. Näin kuva palaa takaisin Sovetoon, Johannesburgin Sovetoon, Orlando Stadiumille. Jalkapallosta, niin. Jossa me siis jalkapallostadionille yleensäkin ne ovat olleet hyvin usein avainasemassa, kun kansakunnilla on haettu